Hokien Jukurien välinen ottelu on päättynyt lukemiin 0-4. Haastattelussa Hokin kapteeni Teemu Virtala. Mietteitä pelistä? No, turha peli. Pelattiin pois. Eipä sen enempää oikeastaan siitä. Runkosarja on nyt pelattu. Miten tiivistäisit sen? No kyllä mun mielestä pelattiin tosi hyvin niin kuin runkosarja. Että tavoite, mikä meille asetettiin, pistetavoite ja muuten, niin pysyttiin siinä koko kausi ja tasasta suorittamista. Että ei hirveätä ylämäkiä, ei hirveätä alamäkiä. Että kyllä niin kuin mun näkemykseen mukaan niin tuosta potentiaalista tai materiaalista, mitä oli käytettävissä, niin revittiin kyllä maksimaalinen vielä, mutta niin kuin hyvin irti tehoja ja tulosta. Millä mielin kohti playoffeja? No hyvillä mieleillä, on tässä nyt jo pitkä pätkä odotettu niitä, että ihan odottavaisin mieli ja varmaan niin kuin mieli kirkastuu vielä tästä päivä päivältä. Kiitos. Kiitos.